Usein multa kysytään luovuudesta. Sä oot elokuvaohjaaja, sä oot taiteilija, sä oot hirveän luova. Ihmiset jopa pelkää, kun mä tuun paikalle, että apua, nyt meillä on jotain sellaisia luovuusharjoitteita, että pitää ruveta pitää toisia kädestä tai esittele itsesi vierustoverille. Olkaa ihan rauhassa. Mun luennot, mun vierailut ei todellakaan ole mitään tällaisia. Tutustukaa toisinne. Ne tulee, mä kerron omista kokemuksistani. Ja voisi kuvitella tietysti, että luovuus on sitä, että kun saisi olla vain jossain niin kuin kesälaitumilla ja katsoa pilviä, niin siitä ne ideat syntyy. No ne syntyy siitäkin, mutta usein huomaa, että ne parhaat ideat tulee siitä, kun on pieni paniikki päällä. Eli mä oon usein löytänyt itseni tilanteesta, missä mä sanoin, että hei, meillä pitäisi olla tämä ja tämä, meillä on resurssit täällä ja meillä on tavoitteet täällä, miten me päästään sinne. Ja jos mä yksin märehdin sitä, niin mä pääsen ehkä pikkasen eteenpäin, mutta sitten kun mä menen parille läheiselle työtoverille, esimerkiksi elokuvan kuvaajalle, elokuvan lavastajalle, no tietysti käsikirjoittajalle, puhumaan näistä, niin yhdessä me voidaan ratkoa näitä asioita. Eli ne ratkaisut, jotka näytti vielä mahdottomilta joku aika sitten, niin ne muuttuukin mahdolliseksi. Ja ne luovat ajatukset ei aina tule siitä, että kaikki on mahdollista, vaan ne luovimmat, ne parhaat ratkaisut ja moni hieno tuote, moni hieno idea on syntynyt nimenomaan siitä, että on kiire ja on pakko. Huomiseksi, mitä me keksitään? Mitä jos? Ja se mitä jos ilmapiirin salliminen on musta hirveän tärkeää, että ei me niitä joku ehdottaa, että en mä tota, älä nyt tota, vaan että saa kuitenkin sanoa, no mitä jos me tehtäisiin näin? Tai näin? Tai ne yhdessä, niin tai vielä kolmas tai neljäs vaihtoehto. Että kun saa heitellä niitä ideoita ja siinä pienessä porukassa ikään kuin yhdessä tehdä sen mahdottoman mahdolliseksi, niin käy, että se mikä vielä tuntuu, että meillä on aivan liian tiukat aikaraamit, meillä on aivan liian pieni budjetti, niin kuitenkin se tapa kertoa, ehkä ei niin isosti, mutta kuitenkin ehkä kiteytetymmin, mutta jotenkin oivaltavasti se asia, niin mä sanoisin, että tästä syntyy ne parhaat ideat pienestä pakosta ja sitten tietysti vähän lepoa väliin.